Pari kertaa maata pitkin näitä kulmaa. Hyvä. Päät saman tien leikkiin. Ossi! Tippaa siitä saman tien. Jalat pitää pysyä maassa ja on itse hiljaa. Niin. Ei vaan siis. Kuka on näin? Joo. Mitä ohjaajan mielipide? Tuliko yllätyksiä? Joo, se oli yllätys. Mä luulin ensin, että sitä sattui siinä Joo, mulla on koko miehellä. Ja kun se reagoi niin vahvasti, että mä olin ihan, että apua, että mä en ole ikinä nähnyt, että se reagoi niin kuin johonkin, mutta sitten se olikin vaan ihmetellyt, että mitä ne rissat on. Joo. Mutta se oli yllätys, että se reaktio oli niin voimakas. Niin just siinä. Mutta sitten mä olin tietysti mielettömän tyytyväinen, että se voitti itsensä niin hyvin. Se toki kyllä kiersi ja nosti sieltä reunasta, mutta mutta kun se tuli takaisin, niin sehän ei piittannut niistä rissoista sitten ai niin se tuli sit, en mä jotenkin, että okei, niin. Se ei tullut siitä välistä, mutta se tuli kuitenkin siitä reunasta niin aika suoraan linjaa, aika läheltä noita trissoja, niin siinä se ei niinku kiinnittänyt niitä huomioon ollenkaan. Se, että se otti kuitenkin kiinni siitä vieheestä, vaikka se alkuun meni vähän silleen, mikä tää on. Mutta... Joo. Ja sit se, että se... Joo, no ei ehkä muita varsinaisia tällaisia isoja yllätyksiä. Niin. Joo. Jos katsotaan mitä nähtiin tuolla radalla, niin tää on tosi iloinen, avoin, sosiaalinen koira. Ja sehän tykkää ihmisestä ja siellä missä on ihmisiä, niin siellä on kivaa. Joo. Kivaa olla, että se tietää sen, että ihmiset tuottaa jotain kivaa, hyvää. Pikkuviehe, no siinä oli tosiaan niitä trissoja mitä äsken niinku, mistä puhuttiin, niin niitä se kyllä jotenkin niinku, sitten säikähti ensin ja sitten meni epävarmaksi, mutta kuitenkin niinku tosi hyvin, että se pystyy sitten tokalla kerralla kuitenkin lähtee, että sillä olisi se saalis niin kuitenkin tärkeä siinä loppupäässä, että se voitti sitten toi pelon niistä trissoista. No rauhoittumaan se pystyy ihan hyvin sitten, kun se on päässyt leikkimään juoksemaan
kun meillä on se aktiviteetti, missä se oli paikalleen 3 minuuttia, niin siellähän se on ihan rauhallinen. Joo, siitä mä olin tavallaan kans ehkä yllättynyt, että se oli niin jotenkin niinku rauhallinen tai silleen. Niin. Olisitko odottanut, että se olisi vilkkaampi tai... Olisin ehkä odottanut vähän vilkkaampi. Joo. Niinku. Joo. Et en paljon, en mitään sellaista, että se olisi jotenkin hyppinyt ja härvännyt niinku koko aika siinä, mutta että se, että se vaan niinku silleen... Jotain aktiviteettia, hei! Uteliaisuus löytyy paljon tässä koirassa. Ja se montaa kertaa tässäkin niin kuin voittaa tilanteen. Justiin niin kuin samaten niin kuin toi pikkuviehekin. Niin siinä se uteliaisuus siitä viehestä niin kuin voitti sen pelon niin kuin noista trissoista. Samaten kans, missä oli etäleikki, niin se oli tosi epävarmaa, kun se tuli siellä siihen, että mikä toi on ja siinä leikin aikana, mutta kuitenkin niin kuin voitti siinä se leikkihalu, uteliaisuus. Ja se on se, joka vie sen niin kuin eteenpäin. No sitten pelkoja. No sehän reagoi, kun jotain tapahtuu. Sitä haalaria se reagoi aika voimakkaasti. Toki sillä on vaan tommonen väistöreaktio, mutta kuitenkin se osoittaa sitä aika pitkään aikaan. Joo. Että vaikka se sitten kuitenkin uudestaan menee eteenpäin, yrittää vähän aggressiolla, selvittää tilanteen, mutta se on koko ajan päällä se pelko. Ja siinä se menee vähän niin kuin hektisen puoleen kans, kun se yhtäkkiä osoittaakin tonne vetäjälle. Sama aggressio, mitä se osoitti tuota haalaria. Joo. Et se kannattaa niinku jatkossakin niinku pidä mielessä, että jos jotain oikein niinku yllättäen säikähtää sitä, että ota tarkkana sitten, ettei se osoittaa niinku mihin vaan. Että, joo, kyllä. Että siellä voi yhtä hyvin olla joku pieni lapsi tai jotain, niinpä, tai joku vanha mummaa. Kyllä. Ei varmaan olekaan niin hyvä. Mutta että tietää sen, että jos ei selvitä tilanteen niinku nopeasti, niin että se voi kohdistua sitten ihan mihin vaan, kun se menee semmoiseen tilaan. Että sillä on aika pitkä se aika niin kuin siitä, että kun jotain on tapahtunut, kuin se, että se niin kuin, osaa selvittää sen sitten. Ja tuolla hallarin luona kanssa niin tarvii ohjaajalta myöskin tukea ja apua. Räminälaite, se oli helpompi selvittää, siinä se tarvii vaan pikkusen stappiapua, eli kun sä menet sen puolen väliin, niin sitten hänkin menee sitten tarkistamaan. Ja samaten missä AV tuli, niin siellähän ei ollut mitenkään pelottava tilanne, koska se ei ottanut niitä uhkana ollenkaan, kun ne tuli sieltä ihan niin kuin hiljattain. Sehän osoitti heti niin kuin, että se on sosiaalinen ja kiva, että se heilutti häntä siellä ja tämmöistä, niin että nopeasti se sitten meni eteenpäin, kun sä osoitit, että okei, että tää okei mennä tähän suuntaan, niin sehän meni heti niin kuin positiivinen kontakti siihen aaveisiin. Joo. Se oli kyllä kiva juttu tavallaan. Joo. Sitten kun katsotaan jäljellä jäävät reaktiot, kun tehdään ohitukset, niin se haalarihan jää siinä mieleen. Joo. Niin kuin sekä jäljelle jäävää pelko että kiinnostus. Että pikkusen sitä jännittää osittaa sitä haalaria, mutta kuitenkin siinä on se uteliaisuus, joka vie eteenpäin. Joo. Että hän haluaa sit selvittää, että mitä se oikeasti on, kun se vielä roikkuu siinä. Joo. Sitten leikki alussa ja lopussa. No se melkein leikkii enemmän intensiteetillä lopussa kuin alussa. Mutta se on vaan niinku enemmän mukana. Joo. Koska kyllä huomaa sen, että vaikka se on rasittunut radalla, niin se pystyy kuitenkin palautua ihan normaaliin sitten osioiden väliin. Joo. Ampuminen sen verran, että tämä koira ei ole kuuroa. Joo. Että jos ei tuu kun kutsuu, niin se johtuu jostain muusta. Ei voi syyttää siihen, että se ei kuule. Mutta ei sen enempää reagoi kuitenkaan siihen laukaukseen. Joo. Onko kysymyksiä? Joo, ei oikeastaan. Ei sillä lailla. Joo.
Ihan oli mukava. Joo, mä kiitän meidän puolesta. Joo, kiitos. Kiitos. Ja tässä on nämä paperit. Joo, hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kyllä,